Näytetäänkö jotain kummelta vai? Vähän kumminkin. Mitä kuvassa mua vai? Haluatteko supparikotalo? Osta sattaa huika. Noin. Mitä vittu? Huikin kännipäissä. En mä löin äsken takalaivun. Eikä ollu mun vika. Mitä vittu? Haluaisin, että mä olisin esitellyt penistäni sille, mutta luulin, jos mä esittelin, mutta enpäs esitellytkään. Vittu, vois mä noja suhun. Ei. Pitä vaan, tulkaa. No nyt hiljaa, ei muukaan. No jos toisella kerralla pitäis mua peniksestä kiinni, niin sit tulisi hyvä No foto. okei. No niin, kato. Vittu, toi kato nyt toi kuvaa kato, koko ajan. kato. Hei, kuvaa meet koko ajan. Mitä vittua? Paparazzi. Niin on, kiinnitä vaan. Kiinnitä. Et kivellä sitä. Onko sun sit sytkäjä? Kyllä mä tulta lähti.